Anna nyt se ponari. Yes, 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 yes. Hyvä. Nyt niitä raheja. Nyt sitä isoa paukkua, saatana. Ui! Anubis! Anubis! Sais tulla. Ai, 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 ai. Ei hyvin ala, ei hyvin ala. Yes! Meidän täytyy vetää vielä karkaa yksi satakierrosta Jennin takia. Sitten nukkumaan. Ai vittu. Missä meidän koirat on? Anubis, tules nyt. Ei vaan. Herra Jumala, missä ne koirat on? No sieltä tuli 3. Sata 10. Yes, lisää, perkele. Retriggeri ainoastaan. Yes, no edes yksi koira lisää. Yes. Ai vittu, edes 4. Yes, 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 yes. Anubis, teihin voi luottaa, vittu. Herra Jumala. Sutia saatana, ei oo kokemusta Kalevala-kasinosta. Sitä Kaleva-kasinosta. Tää on taas näitä jotain ihan maagisia vittu. Who let the dogs out? Mä en nyt enää tiedä mitä tässä tapahtuu. Ei vittu! Oh! Anna vielä retriggeriä, ei perkele. Nyt vielä niitä koiria. Tästä on 8 hunttia tulos jo. Oi vittu. Anna nyt vielä vähän. Älä hyydy, saatanan kone, älä hyydy. No.
Ho. On muuten mennyt nää pelit aika hyvin niitten veikkausten jälkeen. Ei ihan tullut.